pressejä vastaavaa. Lingari ja mun GFT pressitilaisuus paikan päällä, valmentajat Ville Sihvonen ja Emil Jokinen, morjens. Moro. Ja parhaana palkitut Henrik Henriksson sekä iso Antti Törmänen. Janne Törmänen. Lähdetään kenttäpelaajista ensin, niin pelaajat pääsee sitten suihkuun. Henrik Henriksson, tänään teit 1-0 maalin, valittiin joukkueen parhaana pelaaja, summaa vähän matsia. No tosi tiukka peli, että siinä oli meillä oli ekalla jaksolla oli muutamia hyviä paikkoja sen maalin lisäksi, ja se maali tuli vähän niinku varkain, että siinä oli olisi voinut tulla kumpaa vaan päähän se ensimmäinen maali, ja siinä me saas ottelu, että välillä me hallittiin ja välillä me oltiin tosiaan sillassa, että erittäin hyvä vastuksen antoi jälleen kerran Riamu, että vaikka me nyt 4 kertaa voitettiin, niin kyllä näissä peleissä olisi voinut käydä ihan mitä vaan. Hyvä, meidän kannalta näin päin kävi. Niin. Janne, Riamulle ei tuntunut pomppimaan tänään. GFT teki ensimmäisen maalin, sen jälkeen hallinta siirtyi oikeastaan kotijoukkueelle. GFT tyytyi puolustamaan, puolusti kuitenkin hyvin. Mitä olisi pitänyt tehdä toisin? Niin, vaikea sanoa. Eilisen pelin verrattuna oltiin aika hyvällä jalalla liikkeelle. Saatiin pidettyä palloa ja aika paljon paikkaa luotu, mutta viimeistely vähän ontui tänään. Ja tuntui, että ei tuurikaan tänään ollut, ei oikein pomppinut. Pienestä kiinni oli. Tiukka matsi oli kyllä, joo. Ville, nyt on takana on pudotuspeli kevään 2 ensimmäistä voittoa. Matka välieriin viikon päästä. Suomi-futsalin suuret Ilves ja GFT avaavat sarjan Tampereella. Miten GFT lähtee valmistautumaan tuohon? No ei. Huomenna varmaan palauttava treenit ja keskiviikko torstai. Keskiviikko mennään haipakkaan niin kuin joka keskiviikko mennään. Ei se pakko meidän tehdä fyysiä juttuja kans tässä, ettei me löystä kokonaan. Ja torstaisi varmaan herkistellään ja sitten on sellainen jengi, ketä me oikeasti tunnetaan paremmin kuin mikä muu jengi tässä sarjassa, että viime vuonna painettiin 5 matsia finaalit, että mielenkiintoinen El Clasico taas tulossa. Miten Matias Sarjoksen tilanne yhtä ottamatta pois, mun mielestä Koivumäki oli tänään GFT:n paras pelaaja, niin kuitenkin Matias Sarjoksen kokemus mitaleiden voittamisesta, niin onko Madin tilanteesta mitään tietoa? No, Madilla on alaraaja vamma ja loppukauden pois, että ei sitä turha sitä ole pihistellä tässä. Mut meillä on, mä uskon, että tosta kaverista kuullaan vielä enemmänkin kuin näissä karkeloissa. Uskoit, että kaveri parantaa tosi hyvin ja nuori, niin kuin tänäänkin, niin yhtään henkultakaan pois ottamatta, niin ihan hyvin tuossa voisi istua Antti Koivumäki. Kyllä, juuri näin. Ei mitään. Emeli, liikunnan riemu ensimmäinen kausi. Lähitte varmaan tavoittele säilymistä sarjassa, nyt kuitenkin pudotuspeleissä ja tappion karvasta kalkkii 2 kertaa. Oot kuitenkin tyytyväinen kokonaisuuteen. Pitää olla tosi tyytyväinen joukkueen kehittymiseen tässä vertaan vaikka viime kauteen, niin ollaan menty pelillisesti hirveästi eteenpäin. Ja kyllä me playereita lähdettiin hakemaan totta kai ja tiedettiin, että me varmasti sinne hyvällä pelillä päästään. Ja eilinen peli oli oikeastaan suuri pettymys kyllä, että kukaan ei ollut oikein omalla tasolla, mutta lukuottamatta sitä peliä, niin voi olla tyytyväinen kauteen. Ja Henkku, kerro vielä loppuun, kun Suomen futsalkansa kuitenkin haluaa, että sä viihdytät yleisöä. Onko nyt luvassa 2009 finaalien tyylistä tykitystä Ilves-sarjassa, kun herra nousi Suomen futsalin ehdottomaksi tähdeksi silloin? No joo, nyt toi kaljupää tuossa vieressä, niin se on pikkusen antanut vapauksia nyt tehdä tuollaisia hyökkäysalueella. Kyllä mä luulen, kyllä mä pyrin aina, että jos tänne peleihin 150 katsoja tulee, niin itse haluan nähdä iloista peliä, missä on paljon kikkoja ja muuta. Hyvän paikan tulle, niin ehdottomasti niin kaikki mitä on joskus harjoitellut ja opetellut kikat, niin paha kyllä käyttöön, että mahdollisuus vaan tulee. Ehdottomasti yritän kaikki. Kiitoksia kaikille 4:lle ja kiitoksia Liivon Renon tästä kaudesta ja tsemppi GFT:lle jatkoon. Kiitos. Jes, terve.